No niin. Nuljin podin numero 2 vieraana Joona Heiskanen ja Juha Salonen. Miten se menee? Ihan hyvin menee. Mitkä fiilikset näin niin uutta kautta odotella? Odottavaiset. Ei mitään. Ihan hyvät. Onko millainen maku jää nyt tuosta viime kaudesta? Mulla on ihan hyvät. Ei mitään valitettavaa omalta puolelta. No erittäin hyvät. Oliko Joona, millaiset olitko viime kauden tilastoihin kuinka tyytyväinen? Ihan hyvät ne oli. Ensi kaudella voi vähän vielä parantaa. Ei muutama maali tekemättä. Mitkä se oli herrojen tilasta? Taisi Espoossa tehdä varmaan 8-9. Ja vuoroisesti Joona? Teikö mä Espoossa varmaan 17 pistettä? Okei, eli herrat on vääntänyt muutaman pisteen. Vaatimattomat. Mitkäs on sitten ensi kauden niin tulosodotukset? 32 pistettä. Kauteen. Ja, niin tosiaan siitä viime kaudesta, niin oliko mitään sellaisia niin sanottuja erityisiä asioita, mitä jäi mieleen? Sussa ensin. Eipä oikeastaan. Kaikki meni aika hyvin. No eka turnaus oli aika mielenkiintoinen, mutta turnaus oli ihan mielenkiintoinen, mutta kun Espoo jäi enemmän meidän sillä niin hyvillä mielin. Jos miettii niin tätä kesätaukoa, niin onko tässä niin tullut mitään sellaisia erityisiä steppejä niin siihen nähden, mitä on vaikka viime kaudella ollut? Ei oikein, mulla ainakaan. Ei todellakaan. Jos mietitte alueita, että mitä tässä on, niin se hyökkäyspeli, puolustaminen ja kaikki muu, niin missä on eniten tekemistä? Keskialueen ylittämisessä. Ja ylipäätään sieltä se syöttö lähtee heti. Meillä on enemmän sellaista, että se pallo pysähtyy. Se peli ei jäänyt kertaakaan. Eikä peli pysähdy keskialueella. Että jos me lähdetään nostaa se pallo jalalla ylös, niin se viedä sitten päätyy asti juosten tai roiskasemalla. Jos me ruvetaan alhaalta rakentaa, niin sitten ne hyökkäät liikkuu keskialueella sen verran hyvin, että ne saa itsensä taattua vapaaksi, niitä voi syöttää. Okei. No, mikä on, jos tekee näistä ensi kauden vastustajista sellaisen niin kuin katsauksen, niin millaisia ajatuksia niistä? Ei mitään, Kaikki on otettavissa. Ei ole sillä mitään vaikeutta. Pelaa vaan sitä omaa peliä ja kyllä ne pakottaa vastustaja tekee virheitä. Luotat, että kaikilla niin kuitenkin joukkueen alueella on niin jonkinnäköistä osaamista? On. Kyllä osaamista löytyy, mutta se, että siinä merkkaa sitten se, että miten joukkue osaa pelata yhdessä. Niin se yhteispeli on se juttu. Kyllä. Onko näistä kesäharjoitteista ollut mitään sellaista NS-hyötyä? Eipä oikeastaan. Meillä on ollut 1 kesäharjoitus. 1 lenkki on ollut. Okei. Miten sä keksis, mitä ylipäätään ajatuksia on omalla kohdalla ensi kauteen? Jos verrataan, että mitä se oma suorittaminen on ollut viime kaudella, niin mitä parannettavaa teillä itsellä on henkilökohtaisesti ensi kauteen? Pitäis varmaan pari jäähyödystä ottaa. Tää tilastot näyttää hyvältä. No se on ainakin 1, mutta ja muista parempia oikeasti tuoda muutakin siihen esille. Että jos sitä niin sanottua inside-juttu Excel-taulukkoa. Excel-miehet kokoontuu. Excel-miehet. Kyllä. Niin. Nörttitiimi kokoontuu Exceliin.
Nämä on just näitä joukkueen omia inside-juttuja, mitä eivät kuuntelijat tiedä. Mutta eikä niitä tarkkaan kenenkään tietää. Ei tarvitse. Mutta kun Excel-miehet on kentällä, niin kyllä tulosta tulee. Kyllä. Ja joka tapauksessa niin te olette kuitenkin kauan näitä sarjoja ja kaikkia muita pelannut, niin onko teillä enää niinku mitään sellaista niin sanottua pelijännitystä? Ei. Ei ole ollut moni vuosi. Ehkä aina pieni löytyy, mutta ei sellaista enää mitä on ollut joskus, mutta hitosti jännittänyt. Tai no saa nähdä, kun tulee Vaappuankko ja Ykkösporukkaa vastaan, että sit voi ehkä pieni tulla, kun tietää, että se on kovia pelimiehiä vastassa, mutta eipä muuten oikeastaan. Niin, näitä niinku perus Kuopio näitä vastaan, niin ei oo enää, kun ei oo Kinnusia eikä oo Hokaisia vastassa, niin ei siinä ole. se on ihan niinku peruspeli, mutta ei oo. Niin. Kyllä, mä ihan sanon tossa samaa mieltä. Tosiaan joo. Eli jos jännitystä, niin hymyilään naureskella. se on varmaan niinku ihan osittain hyvä juttu. Ei me ainakaan energiaa siihen, mutta oliko niinku, millaiset fiilikset kun tultiin tuolla joukkueella Espooseen, niin mitkä oli ne fiilikset siinä kohtaa, kun astuitte niin sanotusti bussista ulos? Hyvät ja aseneet. Sillä, että me tullaan pärjää ja sanotaan, että me tullaan voittaa kaikki pelit. Se oli niinku alusta asti selvä. Kyllä. Ja se on jo suunniteltu se. Käsikirjoittu. Kyllä, käsikirjoitettu. Oliko niin kuin, jos nyt hakemalla haetaan, olihan ne voitot aika niin kuin suoria, että eihän niissä niin kuin koskaan niin kuin jäänyt oikeastaan voittajasta epäselvyyttä, mutta mikä oli niin kuin, vaikein ottelu? Kontu. Kontu ja aika peli oli vaikea. Osaatteko nimetä sille syytä? Otettiin alkulämmöt 3 tuntia liian aikaisin ja kaikilla jalat kylmentynyt jo ja sitten pitää uudestaan starata kylmät lihakset, niin eihän siinä jalka liiku kelleen. Niin. Ja Kontu on vissiin jalkapallotaustainen joukkue, niin jalkoja löytyy. Osaa juosta ja jaksaa juosta. Mm. Ja sitten olikin toi Vaappuankkojen kakkosjoukkue näytti olevan vähän astetta helpompi. No se on vaan sellainen ehkä turnauksen helpompi peli. Kyllä Velhot oli helpoin peli. No sekin oli joo. Velhot pääsi ampuu vähemmän kuin Vaappuankat. Joo, se on kyllä totta. Että Vaappuankat, niin kuin mitä itsekin seurasin, niin näytti siltä, että he sai niitä vetoja, mutta sitten ei myöskään sitä niin kuin ollut just... Niitä vedoilla ollut vaan mitään osoitetta. Niin, niillä ei ollut osoitetta ja ne ei ollut vaarallisia. Ne vaan roiskista palloa. Niin, mutta joka tapauksessa jos katsotaan vetotilastoa, niin ehdottomasti taitaa vielä enemmän vetoja on tullut kuin mitä sitten oli itse finaalipeli. Mutta miten sitä... millaiset fiilikset oli sitten kun mentiin itse finaaliin? Hyvät oli joo. Ja oliko sitten niinku tämä finaalivastus, niin totta kai siellä tunnetaan niitä ihmisiä, niin oliko teillä niihin ihmisiin niinku vastustajan pelaajiin niin mitään sellaisia ennakko-odotuksia, mitä joku saattaa tehdä? Ei mulla ainakaan ollut. Että mulla oli vaan, että pelataan peliä. Se on siinä. Että ei mulla mitään sellaisia ennakko-odotuksia mitenkään. Joskus voi sanoa pitkän linjan pelaajista niin, että jossain kohtaa se voittaminen alkaa tylsistyttää kautta, kun on saavuttanut paljon, niin sitten ei enää ota pelejä tosissaan, niin miten on teidän kohdalla? Jos kaikki pelataan tosissaan, mikä vaan peli. Se on aina se periaate, että kaikki pelataan täysillä. Että sellaista niinku voittamisen halun loppua ei ole tullut? Ei ole. Aina halutaan voittaa. Aina tää voittaa peli. Ja siihen ei siis kyllästy? Ei se oikeastaan. On niin monta peliä hävinnyt putkeen turnauksia, niin tämä voittoakaan tuntuu vähän niin paremmalta kuin häviä. Niin, että mieluummin se voitto kuin häviä? Kyllä. Onko tää muuten niinku, siis näin ensi kauteen mentäessä niin hyvät fiilingit?
On, mulla on myös ihan hyvä. No niin. Odottava ja hyvä fiilis. Sillä No niin. No kiitos Joona ja Juha. Kiitoksia. Kiitos.